Palataan vuoteen 2021. Tästä voidaan lukea alkaneeksi uskomaton tarina, minkä päätteeksi Blackbirds nousee ensimmäistä kertaa ikinä A-junnujen SM-sarjaan. Blackbirds ja SB Pro lyövät hynttyyt yhteen ja perustavat yhteisen joukkueen uudelleen nimettyyn sarjaan, eli P21 kakkosdivariin. Joukkueesta löytyy erittäin lyhyt lista pelaajia, mutta taitavia sellaisia, ja joukkuetta täydentää Blackbirdsin P19 pelaajista, muun muassa Mesimäki, Enström, Bremer ja moni muukin käy pelaamassa yksittäisiä otteluita. Joukkue on täysin ylivoimainen. 16-4, 12-0, 12-0, 13-1, 14-2, 16-4. Kolmasosa kauden peleistä päättyy keskeytysvoitolla 12 maalin eroon. Mites muuten tää? Lassi Usenius, kaikkien lemppari perusvarma pakki. 74 pistettä 15 peliin. Paras juttu tässä on se, että viimeistä peliä ennen Lassi oli 5 maalia perässä maalipörssin voitosta. Voitettiin 13-12. Lassi teki 7. Yhtä hairahdusta lukuun ottamatta joukko on täysin pysäyttämätön. Maaliero on plussalla lähes 150 maalin verran. Dominointi jatkuu valtakunnallisessa lopputurnauksessa ja joukkue nostaa P21 kakkosdivarin mestaruuspokaalia. Blackbirds nousee historiansa ensimmäistä kertaa A-junnujen valtakunnalliseen sarjaan, P22 ykkösdivariin. Henkilökohtaisesti mä olin itse asiassa tämän kauden loukissa ja mennään eteenpäin. Vuonna 2023 Blackbirdsin toimiston puhelin käy kuumana. Lopulta syntyy uskomaton fuusio. Tigerit Blackbirds. Näin päästään jälleen osallistumaan P22 ykkösdivariin. Joukkue järjestää yhdet ainoat ohjatut harjoitukset tryout-tyyliin ja paikalle saapuu 7 pelaajaa. Kauden avaus on vierasottelu Raumalla Salbaa vastaan. Tigerit Blackbirds on onnistunut saamaan vahvistuksia kokoonpanonsa. Raumalle matkaa peräti 8 kenttäpelaajaa. Vastustajan pöytäkirja pursoaa nimistä jopa toimihenkilöosastolle asti. Täysin ylivertaisen vastuksen edessä päävalmentaja Tactical Mastermind Joonas Huusko saa kuitenkin joukkueen syttymään kauden avaukseen ja hakee uskomattomalla tavalla täydet 3 pistettä kauden avauksesta 8 pelaajalla. Tästä alkaa uskomaton tapahtumien ketju, joka huipentuu P22 divarin alkusarjan viimeisille kierroksille. Joukkue onnistuu voittamaan viimeiset 4 peliä ja voittaa koko lohkon vain 2 pisteen turvin Salbaan ja OIF PSS:ään nähden. Ensimmäinen mahdollisuus on tässä. Karsinta SM-sarjaan, jossa vastaan asettuu Josba. Sarja pelataan 2 ottelun systeemillä, mikä on muuten ihan Lauantain vierasotteluun lähdetään 9 pelaajan pelaavalla kokoonpanolla. Ottelu etenee tasaisissa merkeissä. Viimeiseen erään lähdetään tasatilanteesta. Jospa kuitenkin iskee johtomaalin, ja vaikka Tigerit BBU luo maalipaikkoja, loppusummeri pelastaa Jospan 4-3 voittoon. Sarjan toiseen otteluun lähdetään siis selkäseinää vasten. Tikkurilan urheilutalo on loppuun myyty tätä spektaakkelia varten. Joukkueen kokoonpano on täysin ennennäkemätön. Vahvistuksia on saatu niin junnuista kuin molempien seurojen miesten joukkueista. Ottelu on suoranaista karnevaalia. Tigerit Blackbirds kyykkii omissa, Nykänen torjuu maalilla kaiken ja vastahyökkäyspeli toimittaa. Ottelu päättyy murskalukemin 7-0. Mutta tämä ei vielä riitä, sillä molemmat joukkueet ovat nyt voittaneet 1 pelin tässä sarjassa. Siirrytään jatkoerään hakemaan ratkaisua. Peli ei mene maalista poikki, mutta Jospa tekee ensimmäisen maalin ja Tigerit Blackbirds ei tasoita ottelua, joten Jospa jatkaa SM-sarjassa. Kyllä niinku tähän päivään asti toi peli niinku Meidän osalta tämä tarkoittaa, että kausi jatkuu divarin jatkosarjassa. Tappiosta sisuuntuneena joo. 3. kausi P22 divaria. Alkusarja on poikkeuksellisen tasainen. Jäljellä on vain 2 kierrosta ja edelleen 5 joukkueella on mahdollisuus päästä nousukarsintaan. Meidän 2 peliä pelataan samana viikonloppuna, Jyväskylässä ja Vaasassa. 2 pelistä vaaditaan 1 voitto SM-karsintapaikan saamiseksi. Okei, mutta miten me tehdään 2 peliin 20 maalia ja hävitään silti molemmat? Kauden tavoite ei murene kuitenkaan vielä tähän. Jatkosarjasta on edelleen mahdollisuus nousta seuraavan kauden SM-sarjaan. Tappio Steelersille, voitto LFT-SCH:sta, jatkoaikavoitto M-tiimistä, tappio O2 Jyväskylälle, voitto Vaasasta. Jatkosarja on jälleen erittäin tasainen. Voittoja tarvitaan. Voitto Steelersistä, voitto Vantaasta, voitto LFT:stä. Jäljellä vain 4 peliä. 3 pitää voittaa. Voitto M-tiimistä, mutta vasta rankkareilla. Seuraava peli on O2 Jyväskylää vastaan. Pistemenetyksen takia Blackbirdsin on nyt pakko voittaa varsinaisella peliajalla pitääkseen mahdollisen SM-nousun omissa käsissään.
Blackbirdsin on nyt pakko voittaa varsinaisella peliajalla pitääkseen mahdollisen SM-nousun omissa käsissään. Ja näin, unelma elää. Muiden pelit menevät ristiin siten, että Blackbirdsille riittää voitto SB Vaasasta vieraskaukalossa. Koko seuran kaikki panokset laitetaan tähän yhteenotteluun. Joukkue on 1 voiton päässä SM-sarjasta, mutta Vaasa, se on kova vastus. Tai siis Vaasa olisi voinut olla kova vastus, mutta syystä tai toisesta niiden edaripelaajat ei pelannut tässä pelissä. No ei siinä mitään. BBU voittaa vieraskentällä 13-2 ja varmistaa paikan SM-sarjaa kaudelle 2025-2026. Siis uskomattominta on kyllä toi O2-peli. Siis meidän piti voittaa varsinaisella, että meillä pysyy omissa käsissä toi SM-paikka. Ja me oltiin 3 häviöllä joku 4 minuuttia ennen loppua. Ihan siis sairasta. Ja nyt sit kukaan ei tule kommentoimaan, että joo, ei teidän olisi tarvinnut edes voittaa O2, kun pelit meni ristiin silleen, että olisi riittänyt muutenkin. Tai että vaikka olisitte tippunut, olisitte saanut SM-sarjapaikan kabinetin kautta, kun pari seuraa luopui sarjapaikoista. Tai että no, OFPSS:llä oli sarjapaikka SM joka tapauksessa, niin olisitte voinut saada sitä kautta jengin SM, koska teillä on nyttenkin yhdistelmä jengi PSS:n kanssa. Hiljaa. Oli sairas comeback.